Pieni kivenkou siinä ja kiekko viivaan ja vielä olisi aikaa 6 sekuntia ja sitten ne haetaan sitä! Voi. Loistavasti ja Podolo painaa ja Vattuhan malttaa ja Vattu malttaa ja nyt tulee kyllä todellinen pukukoppimaali ja Suomi tulee tämän ensimmäisen ottelun kyllä voittamaan ja tulee tämän ensimmäisen ottelun jälkeen johtamaan tätä 4 pelin sarjaa 1-0 ja millä maltilla. Ja Leijonat tällä hetkellä askissa ei Leijonista yksi vastaan ykkösessä on Enseki ja 1-0 ja koko ottelusarja tässä vaiheessa 2-0. Sillä saa kyllä pelien kestoa vähän hidastettua ja näin tulee sitten latvialaisten tasoitus ja kavennus koko tähän tilanteeseen. Ja näin nappaa latvialainen jälleen kiekon itselleen aikamoisella karkauskynällä, tulee sieltä keskialueen lävitse. Tulee aina hyökkäysalueella. Ui, mitkä harautukset, herranjestas sentään. Nyt vietiin ekiä kyllä sitten oikein kunnolla. Tiukka taistelu tullaan kyllä käymään finaalipaikasta Latvian ja Suomen välillä ja Eki pääsee pelaamaan ylivoimaa. Kyllä saa! Kyllä saa! Ja nyt on latvialainen laitettu niin sanotusti halkipoikki pinoon. Lämäriä vielä kun on tuonne saa oikean pelaajan ja siinä laitetaan polviasentoa kaikki, niin kiekko häkisää. Kyllä Eki pyörittää näyttävästi. Oli vähän haasteita tehdä maalinteko. Paikkoja nyt ei ole vaan, sinne painaa. Ja painaa, tämän pelin yhteen ollaan ja painaa. Kokonaistilanteessa Suomen 6-1 johto. Ai sentään. Aloituksesta välittömästi kiekko maalin eteen. Ja Galchenyuk pääsee siitä kaventamaan pelin. Ei ollut enää bensavalo melkein syttyi tuplana jo palaamaan, sen verran ahdasta oli. Ja sitten takarauta kikkaa! Mikä maali! Väkisin punnerretaan sieltä maalin eteen. Ja harvemmin tällaista karkauskynää näkee, mutta nyt näkee. Edellisellä kerralla, kun jäähy tuli ja Eki jäähyn otti, niin Sniper Shelly kyllä näytti, että ylivoimaa sitä on hinkattu, sitä on harjoiteltu. Ja siitä on toistoja jälleen kerran. Sama kuvio ja se painuu maaliin. Viimeiset vuodet hänellä oikeassa elämässä on kyllä vaipunut aikamoiseksi niin sanotusti ylimääräiseksi pelaajaksi alelapuilla. Pelaa menemään, mutta ei haittaa vaikka on alelaput, koska Eki osaa alelappujakin käyttää oikealla tavalla. Ja näin ollen Eki tasoittaa tämän pelin yhteen ja samalla siirtää Suomen tässä välierissä. Ja näissä välierä karkelossa 10-5 johtoon, joten sieltä se Ekinä vastaus tulee. Ei kaiva sinne takakulmaan. Galchenyukilla Eki tuo kiekon hyökkäysalueelle, Eki pyöräyttää ja vielä kähtää ja on kyllä aikamoinen seppä ja Galchenyukilla toinen maali tähän peliin ja Eki laittaa pelin 2-1. Eki voittaa tämän viimeisenä pelinä lukeminä 3-2 ja Suomi menee komeasti E-World Championshipin finaaleihin 2022 kokonaislukemin 12-6.